Tanssissa on kaksi samankaltaista tagia ja yksi tagi restart. Ensimmäinen tagi tulee seinän kolmen lopussa. Me korvataan se niijaus. Viimeinen lasi seinästä kolme lähtee kello 12. Lähtee nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja me ei tehdäkään niijausta, vaan me hypätään tasajaloin eteen, taakse. Tehdään flip oikealla, jalka alas ja shimmy shoulders. Ja laskulla se menee näin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Sitten alkaa seinä numero 4, missä on se tagi restart. Me tanssitaan ensimmäiset 16 iskua. Eli tähän samaan suuntaan tulee ne letkajenkkahypyt. Hop, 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 hop. Ja siitä seuraa 4 iskun ajan kestävä tauko, mihin voi tehdä jonkun kivon poseerauksen. Ja se samankaltainen toinen tagi seuraa sitten seinällä numero 7. Eli samanlainen kuin se ensimmäinen tagi. Se tulee kello 6, seinällä 7. Ja siinä molemmat tulee kertosäkeistön loppuun.